Kalan pää minun pää Pirun. Oliko onget tehty kolminaisuuden sunnuntaina? Poliisit eivät usko, että onkivilla miehillä olisi mitään tekemistä murhien kanssa. Hämärillä teillä he saattavat olla, jopa Laki ja Paossa. Mutta Tyyni Ongin tai Raivosan murhaaminen eivät oikein istu samaan persoonaan. Entäpä jos miehet odottivat? Onkien aika kuluu nopeammin. Ja onkiminähän on luonnollista puuhaa järven rannalla. Luonnollisempaa kuin puskissa piileskellä. Ja jos 2 kulkuria oli vain nälkäänsä onkimassa, niin miksi he jättivät saaliinsa rantakiville? Puudomjärven uhreista yksi jäi henkiin. Nils Gustafsson taisteli itsensä kuoleman nielusta elävien kirjoihin. Poliisi odotti malttamattomana pojan toipumista. Kun hän vihdoin oli valmis kuultavaksi, hän ei muistanut murhayön tapahtumista mitään. Murhaan on täytynyt odottaa Nils Gustafssonin toipumista, kiinni jäämisen pelosta suunniltaan. Olisiko tätä jännitystilaa ollut aikoinaan mahdollisuus jatkaa, kunnes syyllinen olisi murtunut ja paljastanut itsensä? Sitä ei saada koskaan tietää. Sillä Nils Gustafsson oli kotona jo juhannuksena ja jutun tutkijat päättivät turvautua tutkimuksissa modernin lääketieteen keinoihin. Ellei pelastunut nuorukainen muistanut valvella ollessaan mitään murhayön tapahtumista. Voisivatko järkyttävät muistot kummuta pintaan tiedottoman piilotajunnan puolelta hypnoosissa? Ensimmäisenä hypnoosiin tainutettiin eloon jäänyt Nils Gustafsson. Kokeet hypnoosista suoritti professori Asser Stenbeck. Kokeita tehtiin kaiken kaikkiaan 3. Niiden tuloksista ei ole koskaan täysin tyhjentävästi kerrottu julkisuudessa. Jotain sentään tiedetään. Hypnoosikokeiden jälkeen annettiin julkisuuteen muun muassa murhista epäilyn tuntomerkit. Toinen hypnoosikoe tehtiin 6 vuotta tapahtumien jälkeen. Tuolloin hypnoosiin vaipui tapahtuma-aikana 14-vuotias onkijapoika, joka oli havainnut polulla kulkevan miehen murha-aamuna. Hän oli tehnyt havaintonsa 50 metrin etäisyydeltä hyvässä säässä. Mutta tutkijoiden pettymykseksi Olavi Kivilahti oli likinäköinen, joten näköhavainnot eivät olleet tarkkoja. Hypnoosikoe suoritettiin Kivilahdelle 5. Ja lopputuloksena saatiin tuntomerkistö, joka ällistyttävän hyvin sopi yhteen Nils Gustafssonin hypnoosikokeen tulosten kanssa. Tämä tekijän ikä on todennäköisesti 20-30 vuotta ja hän on pituudeltaan 170-180 senttiä ja tukka on molemmissa muistikuvissa tuotu esiin. Se on vaalean ruskea, suora, taaksepäin kammattu. Myös on tuotu esiin otsassa, poskissa finnejä ja tämmöinen pyörähkö kasvonmuoto ja terävä nenä. Tällaisia havaintoja on ja pusero tai takki on ollut vaalea, väriltään vaaleahko ja housut tummat. Entäpä muut vaihtoehdot? Oliko poliisi vain hypnoosin varassa tutkimuksissaan? Ei sentään. Helluntaina 1960 syyllistä etsittiin kaikkialta Puudomjärven ympäristöstä. Mutta lepäsikö ratkaisu Helsingin kirurgisen sairaalan potilasvuoteessa? Salaperäisen potilaan jäljille päästiin vasta yli 3 vuotta myöhemmin. Helsingin kirurginen sairaala oli vastaanottanut 1,5 vuorokautta murhien jälkeen saksalaissyntyisen miehen. Kun miestä alettiin tutkia, hän yllättäen virkosi. Mies oli sairaalaan tuotaessa likainen ja valehteli paitsi asuintietonsa, myös nuhruisen olemuksensa syyn. Tässä jutussa tuli aikoinaan esille tämmöinen saksalaismies Hans Assmann, ja hänestä on kirjoiteltu vuosien saatossa hyvinkin paljon. Olen itse mielenkiinnosta seurannut, käynyt läpi tutkimusmateriaalia ja olen tullut vakuuttuneeksi siitä, että hänen osaltaan tutkimus on ollut tarkka ja hyvä. Olen myös huomannut sen, että kaikkea, mitä tutkimuksissa on hänen osaltaan
selvitetty, ei ole ollut korrektia ilmoittaa julkiselle sanalle, koska tässä olisi paljastettu sellaisia seikkoja, sellaisia henkilöitä, joiden perhe ja muut siteet olisivat vaikeutuneet. Inhimillisiä seikkoja, joilla ei ole tämän asian kanssa mitään tekemistä. Ja tämän vuoksi tässä on ehkä muodostunut määrättyjen henkilöiden ja viranomaisten välille semmoinen luottamuskuilu, että ei olisi kaikkia tiedotettu. Mutta kyllä pitäisin, että asia on täysin hänen osaltaan selvitetty ja hänen alipinsa on tarkistettu. Seuraavan kerran nousi Puudomjärvi tämän jälkeen otsikoihin elokuussa vuonna 1969. Tuolloin hukuttautui, tai hukkui, Puudomjärveen mies, jonka henkilöhistoria liittyi murhayön tapahtumiin. Hän oli kioskinpitäjä, mies, jolta uhrit olivat ostaneet limonaadinsa, purukuminsa ja jäätelönsä. Ennen hukkumistaan kioskimies tunnusti teon naapurilleen. Häntä pidettiin väkivaltaisena miehenä, joka ilmeisesti kärsi mielenterveysongelmista. Ja hänet tiedettiin vihaavan järvenrannalle omin luvin tulevia retkeläisiä. Mutta kuinka ratkaisevaa itse asiassa tunnustus on murhatutkimuksessa? Toteaisin, että huomattavissa rikoksissa, mitkä saavat paljon julkisuutta, näissä tulee tunnustuksia hyvinkin usein. Siihen vaikuttavat eri tekijät. Mutta vakavassa rikoksessa ei luonnollisesti tunnustus riitä, vaan se pitää mennä palapeli yksin itse teon, tapahtumapaikan ja muiden näytön kanssa. Murhayöksi kioskipitäjällä oli alibi, jopa harvinaisin seikkaperäinen. Hänen vaimonsa oli ollut valveilla koko murhayön ja vannoi, ettei mies ollut poistunut kotoaan tuona yönä. Tapaus tutkittiin perinpohjin kotietsintöön myöten. Syyllistä ei näihin päivin asti ole löydetty. Hänen edukseen pelaa aika. Aika ja unohdus. Mutta Puudomjärven murhaa tutkitaan edelleen hyvinkin tarkasti. Olisiko ratkaisu sittenkin näköpiirissä? Voin todeta, että meillä on edelleenkin voimassa olevia tutkintalinjoja, joita vedetään eteenpäin, eli työ on määrätyillä alueilla aktiivisesti esillä. Tästä teltasta, joka rikospaikalla oli, tässä on vieläkin verijälkiä todettavissa ja näistä teoriassa on mahdollisuus vielä saada DNA-lausunto. Ei ole mahdottomuus verrata näitä veritahroja aikanaan epäiltyyn henkilöön, kun tulemme oikean henkilön kohdalle. On eräs tutkimuslinja, josta ei julkisuudessa ole paljoakaan puhuttu, mutta jota poliisi edelleen tutkii. Onko tämän linjan päässä syyllinen, joka itsekin tietää poliisin tutkimuksista? Minulla on se usko, että hän elää. Oletetaan, että tällä hetkellä nyt jo vanhainkodissa istuu mies, joka tuntee syyllisyytensä painon joka päivä. Oletetaan, että poliisi tietää hänet syylliseksi, mutta ei pysty todistamaan sitä, vaikka mies tunnustaisi. Tietoa Puudomjärven murhista on samanaikaisesti liikaa ja liian vähän. Kysyjän mieleen jää ajatus siitä, että maallisen tuomion lisäksi on olemassa toisenlainen tuomio. Sellainen, jota ei voi paeta. Murha ei vanhene koskaan.